AI-automaatioalan nopea kehitys. Miten pysyä mukana? Andrew Tate, keskustelua herättänyt internetyrittäjä, on avannut AI-automaatiokoulutuskeskuksen, jonka tavoitteena on kouluttaa tuhansia ihmisiä rakentamaan AI-automaatioyrityksiä. Tämä herättää luonnollisesti kysymyksiä alan tulevaisuudesta. Liam Otley, AI-alan vaikuttaja, kommentoi asiaa videossaan korostaen, että markkinoiden saturoitumista ei pidä pelätä, vaan nähdä vahvistuksena. Otley uskoo, että lisääntyvä kiinnostus AI-automaatioon on valtava mahdollisuus niille, jotka osaavat toimia oikein. Tämänkaltainen markkinan laajentuminen avaa uusia ovia innovatiivisille ratkaisuille ja vahvistaa alan kasvua. Tämä on kuitenkin kiistatta mullistava käänne AI-alalla ja onkin tärkeää erottua joukosta korkealaatuisilla palveluilla ja vahvalla brändillä. Mitä teidän yrityksenne tekee pysyäkseen kilpailukykyisenä muuttuvassa markkinassa?